kyllähän siinä paljonkin on sanomista ja kertomista. Ettehän tämä on melkein vähän niin kuin pintapuolisesti, että ei tässä vielä ole ehtinyt, mutta niin, kyllähän siinä jotakin on tullut kerrottua, mitä on tapahtunut, mutta niin vuoden aikana ehtii tapahtuu paljon, mutta niin, että sitä ei tuota, niitä kärsimyksiä, mitä niissä leirillä niin ihmiset on nähnyt, niin sitä ei kukaan pysty kertomaan.